kauhea kostaja. Mä olen kauhea kostaja. Tulee mun kostan. Mä kostan teille kaiken. On. Ja minä olen vapaustaistelija. Minun tehtäväni on taistella vapaudesta. Ymmärrättekö te? Ymmärrättekö te? Mitään? Minä olen täällä panttivankia hostiksia. Nyt on sillä tavalla asiat, että tästä ei tule mitään, helvetti. Nyt minä rupean kostamaan, saatana. Perkele. Tuossa. Ja sillä tavalla nyt ei ole leikkiä enää tämä. Tämmöisestä kun tämmöisestä pitäisi. Entäs meniks tuo? Koitsa pilakka. Nyt on hirveän näköinen. Eikö ole aika hirveän näköinen? Mahdottoman. Tähän pitäisi vaan reijät tehdä tähän, jotta saisi näkyis jotta. Helvetti. Kun tämä pelkele sitä hurjakkaan. Saatana, tämmönen on sivulta kostaja. Tämmönen eestä. Tämmönen toiselta sivulta takkuu. Varmasti tätä pelottaa pelkele. Koitsa. Vähän tätä tulosta kahta. Ne on kostaja. Vähän nyt on tämä kauhea. Kauhea dator. Dako. Kauhea timme. Kauhea omit. Kauhea omita. Minä tulen ja tapaan teitä kaikki kirveellä, saadaan. Hehe, minnekä se meni? En muista mitään. Mikä oli tuo? En muista